Lakkapää, tervetuloa osaan Mitä nää tiedät podcastiin. Pirjo, sä työskentelit vuosia kätilönä, mutta sä sitten päätit vaihtaa ihan toisenlaiselle alalle. Niin jos aluksi palataan vähän niin kuin siihen aikaan, kun teit sitä uuden opiskelualan valintaa, niin millaista aikaa se päätöksen tekeminen oikein oli? No, se oli tietenkin tosi vaikeaa aikaa siinä mielessä, että olin kätilö, rakastin työtäni, enkä oikeastaan niin kuin olisi halunnut lähteä, mutta olosuhteiden pakosta täytyi sitten lähteä etsimään uusia polkuja. Sitten se oli aika hämmentävääkin, että se täytyy sanoa, että varmaan niin kuin sattuman johdattama juttu, että sattui silmiin tämmöinen jalometallialan avoin haku opiskeluun, niin kuin joka alkoi vieläpä aika pian. Ja ihan siltä seisomalta sitten hain siihen. Oliko sulla aiempaa kokemusta siis jalometallialasta? Minkälainen suhde sulla oli tämmöisiin käsillä tekemisiin ja koruihin? No siis jalometallialasta mulla ei ollut siis minkäänlaista käsitystä ja oikeastaan ensin piti vähän niin kuin katsoa, että mitä se ikinä edes tarkoittaakaan, että sehän on aika semmoinen hassukin niin kuin ilmaisu, että itselle tuli ensin vähän niin kuin, että jalometalliala, että tehdäänkö siellä jotakin sorvaa tai rautaa, mitä siellä tehdään. Mutta koruala sitten niin kuin ehkä kuvaa paremminkin sitä. Ja ei ollut mitään aikaisempaa kokemusta. Käsillä tekeminen sitten itsessään, niin olen kova neulomaan, ihan voi sanoa, että intohimoinen neuloja. Semmoinen niin kuin käsillä tekeminen on aina minua viehättänyt. Ihan lapsesta asti olen askarrellut ja tehnyt kaikkia koristeita kotiin ja tämmöistä, että käsillä tekeminen kyllä niin kuin kiinnosti kovasti. Niin, että sulla kuitenkin oli sen harrastuneisuuden kautta semmoista taustaa, vaikka ei suoraan koruista ja jalometallialasta, niin kuitenkin tuo neulominen on just sitä oikein kunnon käsillä tekemistä. Kyllä. Mikä sua sitten, kun olet tutustua siihen jalometallialaan hakuvaiheessa, niin mikä sua erityisesti siinä viehätti? No kyllä mulla heti niin kun syntyi ajatus siitä, että haluan tehdä neuleaiheisia koruja, neulojille koruja, apuvälineitä tähän neulomiseen silleen ihan niin kun pro-tasoon, että paljonhan meillä on muovista ja kaiken maailman rihkamasta tehtyjä juttuja, mutta halusin sitten tehdä siihen semmoisen pienen luksusefektin. Eikä neuloille luksuskoruja. Kyllä, kyllä. Kuulostaa ihanalta. Jos mietit niitä opiskelujen alkuaikoja silloin, kun palasit koulun penkille kuitenkin tämmöisen niin kuin työelämässä olemisen jälkeen, niin miltä se tuntui palata takaisin opiskelijaksi aikuisiällä ja työvuosien jälkeen? No alussahan jännitti tosi paljon ajatus siitä, että onkohan siellä niin kuin ihan nuoria kaikki muut, että meenkö mie siinä tämmöisenä pian 50-vuotiaana naisena ihan joidenkin nuorten 18-vuotiaiden joukkoon, mutta meillä oli hyvin moninainen niin kuin eri-ikäisiä ihmisiä. Ja sitten muuten niin kuin kyllä sen huomasi, että kun on pitkään ollut työelämässä, niin sitten kun pääsikin opiskelemaan, niin sehän on aivan mahtavaa, että se, niin kuin se oppimisen nälkä on valtava ja koko ajan oli semmoinen tunne, että kertokaa lisää, että haluaa oppia, oli kovaa. Ja tietenkin hyppy sieltä kiireisestä kätilön työstä sitten opiskeluympäristöön, missä lähdettiin luomaan uutta ja tutustumaan kaikkeen. Se oli hyvin rauhallista ja siihen annettiin aikaa, niin oli vähän semmoinen olo, että oikeasti kun tässä istun, eikö niin, mitään tehdä. Niin, se oli vähän outoakin aluksi. Se oli outoa, joo. Muistan kyllä niin kuin niitä oikein varsin hämmentäviä päiviä, että ai koko päivä piirretään näitä viivoja, että mitä ihmettä täällä tapahtuu. Mutta ilmeisesti sitten pääsit aika hyvin sisälle siihen ja aloit sitten nauttia siitä. Todellakin, joo. Siis oli aivan ihanaa ja syventyä, katsoa kaikkia kirjoja, taidekirjoja ja korukirjoja ja kaikkea, niin se niin kuin, sitä kyllä osaisi arvostaa. Ja vie mennessään. Se vie mennessään, todellakin. No tästä vähän päästiinkin tähän mun seuraava kysymys, mikä mulla olisi ollut, oli se, että millaista se opiskeluaika sitten oli, mutta ilmeisesti mitä nyt tulkittiin, niin sun luovuus pääsi varmaan ihan eri tavalla esiin ja pääsit kehittämään sitä. Mikä positiivinen muisto sulla on opiskeluajasta? No kyllä varmaan juuri tuo luovuuden niin kuin ikään kuin oppiminen siihen, että sille luovuudelle täytyy antaa se aika
ja niin kuin lähteä jotenkin eri näkökulmista niin kuin lähestymään sitä, että mitä halutaan tehdä. Että se voi sitten se, niin kuin se idea syntyä aivan jostakin yksittäisestä viivasta ja siitä lähtee sitten niin kuin kehkeytymään, että valtavan ihania niin kuin tilanteita ne, että sitten se yhtäkkiä, sehän se olikin se juttu, mitä hain. Mistä sä saat inspiraatiota sun korutöihin? No ihmisistä. Että kaikki kohtaamiset on mulle hyvin tärkeitä ja merkityksellisiä ja ihmisten tarinat ja tuota, ihan niin kuin arjen toiminnotkin, niin sieltä tulee niitä ajatuksia ja semmoiset tarinat korujen takana on mulle kovin tärkeitä. Mä tein vähän taustatutkimusta susta ja selvisi, että sun koruja on nähty myös esimerkiksi linnanjuhlissa. Ja oot osallistunut myös erilaisiin korukilpailuihin ja oot niistäkin menestystä niittänyt, niin kerro vähän näistä huippuhetkistä. No joo, siis meillä onneksi rohkaistiin opiskeluaikana kovastikin niin kuin osallistumaan kilpailuihin ja tuotiin tietoa niistä. Ja tuota, päätinkin heti silloin alussa, että kilpailualalla on kovaa ja niin kuin, kun valmistuu uutena yrittäjänä alalle, niin jotakin kautta täytyy niin kuin saada itsensä tietoisuuteen. Ei kukaan tuu minua sieltä kotoa hakemaan, että voitko tehdä mulle koruja. Ja tuota, osallistuin sitten kaikkiin, mitä eteen tuli. Ja itsellekin suureksi yllätykseksi sitten kyllä niissä myös on menestynyt hyvin, että se on aivan älyttömän tärkeää niin kuin sille omalle tekemiselle, että saa siihen tunnustusta ja vahvistusta. Että. Ja varmaan myöskin sitten nimi leviää sillä ja sitä kautta varmaan poikin on myös sitten muita mahdollisuuksia. Kyllä, ehdottomasti ja uusia tuttavuuksia ja asiakkaita ja tosi hienoa. Miltä se tuntui nähdä omat korut telkkarissa linnanjuhlissa? Siis se tuntui niin huikealta, että me kyllä koko perhe istuttiin telkkari eessä ihan koko ajan. Ja sitten kun se sieltä tuli, niin se on, se on siellä, siellä se on. Että ihan huikeaa. Ihan huikeaa. Jos miettii sitä hetkeä, että sä oot hakenut sinne, sä aiot vaihtaa alaa ja tavallaan mennään pikaleikkauksella tuohon hetkeen, niin onhan se ihan niin kuin älytön matka, minkä sä oot mennyt siinä. On, että siinä ei kovin kauan aikaisemmin, kun niin nopeastihan nämä kaikki asiat sitten tapahtui, niin sanoin vielä ystävälle, että viittiinkö minä edes laittaa semmoista haavetta niin kuin julki, että haluaisi, että minun korut olisi linnanjuhlissa, että eihän semmoista niin kuin varmaan tule tapahtumaan koskaan. Mutta näinpä vaan kävi, että joo. Eli kannattaa unelmoida siis isosti. Kyllä, kyllä. No hei, isoista unelmista puheen ollen, sä oot avannut viime vuonna kivijalkamyymälän Oulun keskustaan yhdessä toisen yrittäjän kanssa. Niin kerro vähän tästä. Oliko sulla tämmöinen visio, että sä tähtäsit yrittäjäksi opintoja alusta asti ja miltä se yrittäjyys on oikein tuntunut? Joo, kyllä tähtäsin yrittäjäksi ihan alusta asti ja meidän alalla se on oikeastaan niin kuin aika lailla ainut polkukin. Ja tuota, se oma kivijalkamyymälä tuntui myöskin vielä vuosi sitten ihan absurdilta ajatukselta, että ei semmoista varmaan kovin vähän aikaan tuu, mutta sattui sitten sellainen yrittäjäystävä, joka alkoi sitä niin kuin, työstämään ja sitten kun lyötiin päämme yhteen, niinhän se vaan syntyi. Ja tämä meidän kivijalkamyymälä, niin siellä on sitten muutakin tuotetta, joka tukee sitten tätä korupuolta, että sillä tavalla pääsin sitten kyllä ihan täysin siihen omaan unelmaan, että saan olla siellä lankojen ja vaatteiden ja korujen keskellä, niin se on ihan parasta. Ja teillä on siis kivijalkamyymälä, mutta sulla on ilmeisesti myös nettikauppaa. Kyllä, joo. Että on sitten oma verkkokauppa myöskin. Ja siinä on paljon opittavaa yrittäjänä. Tavallaan tuo myynnillisyys ja kaikki nuo nettisivut ja some, että siinä on hirveä paletti pyöritettävänä. On siinä ja senkin vuoksi tämä yhdessä yrittäminen on valtava arvo, että toinen osaa toista ja toinen osaa toista ja sitten kun ne lyö yhteen, niin sitten me on saatu aika hyvä kakku aikaiseksi.
No hei, sä oot ottanut jalometallialan opiskelijoita osaosta nyt työelämässä oppimisen jaksolle sun yritykseen. Eli siis osa on opiskelijoita, meidän opiskelijoita. Niin millainen kokemus tämä on ollut ja miksi oot halunnut näin tehdä? No se on ollut valtavan hieno kokemus. Mulla nyt on ollut vasta 2 opiskelijaa ja molemmat on ollut nuoria. Ja itsekin nuorten äitinä, niin se on minusta aivan ihanaa. Se on myöskin ehkä niin kuin näin kätilönä. Se ohjaaminen on itsellä niin kuin hyvin tärkeä rooli ollut aina. Ja se tuntuu tosi hyvältä, että saa ohjata ja opettaa niitä taitoja, mitä itse on saanut oppia. Ja tässäkin, jotenkin kun mä kuuntelen sun tarinaa, niin tulee vaan mieleen, että se matka on ollut niin hurjan hieno, että sä oot ollut vasta niin kuin opiskelija ja nyt sä opetat toisia. Sä oot vasta opetellut ne perusteet ja sitten sun koruja on menestynyt kilpailuissa ja linnanjuhlissa, että niin kuin kaikin tavoin tämä on ihan huikea tämä sun jalometalliala opiskelijasta ammattilaiseksi tarina. Kyllä se tuntuu itsestäkin aika uskomattomalta. No hei, tähän loppuun mä haluaisin kysyä, kun tätäkin podcastia voi kuunnella tai katsoa ihmiset, jotka on aikuisia, ovat jo työelämässä. Ja syystä jos toisesta olisi alanvaihto edestä, joko niin kuin kiinnostuksessa tai sitten vaikka pakon sanelemana niin kuin vaikka sulla, niin millaista viestiä haluaisit sanoa näille ihmisille, jotka on aikuisena tekemässä tällaista isoa urahyppyä, koska sehän voi olla aika pelottavaakin? No kyllä haluan rohkaista kaikkia, että ehdottomasti, jos niin kun joku tämmöinen luova ala vaikka kiinnostaa, niin lähtekää kokeilemaan, että ainahan sitten voi palata. Eihän se vanhakaan ammattitaito mihinkään katoa, että kyllä itse on ainakin saanut niin paljon uutta elämää ja se luovalla alalla toimiminen on valtava antoisaa ja asioilla on tapana järjestyä. Mm. Ja ihan viimeisenä kysymyksenä haluan vielä kysyä, että minkälaisia unelmia tai tavoitteita sulla on nyt sun yrityksen ja sun taiteilijuuden ja luomisen suhteen? No tällä hetkellä tietenkin unelma, että me saadaan tuo meidän kivijalkamyymälä ihmisten tietoisuuteen ja kannattamaan niin, että sitten sitä kauppaa pyörittää myyjä tai myymälä vastaava ja mulle jää sitten enemmän aikaa vielä luoda näitä koruja ja haluan panostaa sitten enemmän tuonne jalometalliin, eikö tuonne jalokivipuolen koruihin, että sinne sitten mallistoja ja muuta lisää. Kuulostaa hyvältä ja uskon, että kun tämä on mennyt näin hyvin tähän asti, niin miksei se nuokin unelmat toteutus. Pirjo Lakkapää, lämmin kiitos, että tulit mukaan osaan Mitä nää tiedät -podcastiin. Kiitos, kun sain tulla.